Nyt mä ymmärrän. Ei tästä, mä jäin kiinni. Vestäs. Ei vittu. Ei se oo mitään, kun jatkakaa päästä eteenpäin. Tiedäks, kun toi Teija tulee se heitteli. Jumalauta, mä käyn vaihtoehtoon asun nyt. Eiköhän sä Teija on menossa Annen kanssa tuonne. Ei me päästä irti täältä. Pääsin vielä se eteenpäin. Havukasaan. Ei jumalauta. Jumalauta. Kumpi kannattaisi melkein jättää? Tämä... Jätä mieluummin toi, koska jos hän katsoo, kun täältä jää vettä. Teija! Oi vittu! On kiva viikkotehtävä. Teija! Ei me päästä taas kuule kierrosta. Me ei päästä kierrostakaan ympäri. Miten niin? Et pääse. Miten niin? No, pistä pulla pois ja rinkeli kans vaan. Et pääse. Mä en oo päässyt tämän pidemmälle. No ei auta, vaikka olisi pienekin kuule. Ai että 1000 kierrosta vai? Muista se 2 metriä. Kato, jää ihan oikeesti näin. Mä en pääse edes pois, mut tulis pakokauhu tästä. Hei, mä sanoisin, et tuu lähemmäs, kun ei saa olla lähellä. Eikö? Ei. Mä en pääs. Tää on vittu. Ota niinku oksasta kiinni ja nykää. No mä oon koittanut nykästä lähtee housut. Lähkestä vielä. En pääse. No pääset. No en pääse, kato. Nyt ota sitä jalasta lahkesta kiinni ja kädellä vielä. Ei saa kontata. Ei oo oikeesti, mitä kauan sä tökätät sitä enemmän se imee. No mä oon tässä jo hetki seis. Kuhan on heitu tuo piste. Oi. No mä olen täällä siis, mä oikein puristaa nilkkaa. No mene! No en mä pääse tästä. No otat jalasta, jalalla käestä. Siis käsillä jala.
100 kierrosta. Miten mä voidaan upota tätä? Ala mene vauhdilla ne. Se imase. No mietin, että mä olen täällä ihan... Mitä mä teen nyt? Panna herkalla näitä puita. Ei niitä saa laittaa. Vittu saahan sitä on toisestakin lämmintä. Ei tule. Se on vähän kohta. Ei tuu vittu mitään. Mun repii oikeastaan divusista kaikki, kun se niitä jalkaa. Nattele vaan niitä oksia, ei tästä tuu muuten hevon. Et sä saa laittaa ne sinne, uskon nyt. Et varmaan saa. No mä en täältä pääse irti. No nyt on niitä käsillä niitä jalkoja irti. No mä koitan repiä arvas, kuinka mulla on oikeesti voimaa. Häh? Tässä mitä mä teen tämän kierroksen jälkeen. No. Mene tonne se. Olkaa hyvä, kevyet ihmiset. Tähän vielä lisää vaatet päälle tuo. Jos haluu nauraa, niin kannattaa tulla nyt! Ottako olisi oikean kokoiset vaatet? Oot mä versta. Siis miten mä voin pysyä näin pinnalla? Kato kun niillä on askeleet, että on tässä. Vittu! Laittaa 300 kiveäkin painaa taskussa. Siis ei tästä tuu yhtään mitään. Ei tuu, ei sit. Tää on varmaan tahavasti tehty vielä. Kun vittuilla sit vitu viikko tehtävä onnistumisessa. Ei vittu, en mä sikään usko. Se näytti niin saatana helpolta, kun oli veteen. No me sinne. Häh? Ei vittu, täällä on polvi. Et sä vois sillä usko yhtään. Älästäkään vittu mitään hyötyä. Totta sillä oikein vituttaa putsa. Tää on niin iso tämä. Jommankumman naama jossain vaiheessa. Menin nyt. Ei kukaan syöpuolisen lankku meiltä. 1! Tule kohta! Jos nää kivet onkin kierroksi. Häh? Jos nää meidän kivet onkin kierroksi. Ei jumala. Mutta kyllä tänne menee pojakki, kuulepa. Oi. Siis mulla olisi aika paljon helpompaa, jos tämä puku olisi pikkasen sopiva. No mulla on puvus mitä vika. Autossa tulisi saattaa nivusi. Johan tässä on kierros menty. Tää vittu ötököitä täällä on. Oi jumalauta, minkä teit. Mistä? Mistä ne ei saa kiinni? Mieti, mulla on haaroihin saakka tätä. No se oli ensimmäinen. No. Ehkä. Niin.
Nyt niin vitun tolloja voi olla tässä. Ei aina kuin 249. Vittu ei mulla ole vittu aamuvuorossa. No jossain vaiheessa itku tulee. Vittujen kevät. Jumalauta. No jossain nauretaan tällä hetkellä. Punainen hiihtoasuilla ja suora. Yllähdikö sä tähän? Oliko se minä? Hörpyn paikka. Kyllä olisi mennyt Irallakin hermos. Se saa pitää vittu punaviseläisistäkin. Apua! Mitähän Tomi meinaa tästä? Selvit. Ketä? Tomi vai? Ne. Kyllä se tästä niin se ei paina mitään. Näetkö sä milloin vauhtiin noin meni? No näin! Tämä on aivan hirveä paikka tää kulma. Lakka siihen niitä havuja, sitä pääsen läpi mun. Pääsee. Selvityn tohon. Onhan tää nyt sen ammattikin selvä, kun me painetaan enemmän, niin me mennään syvemmään. Kun nyt on kerätty paskaa ja nyt pitää Mulla on joku vittu 55 numeron kengä. Tää on aivan vitu Ei hirveä. tästä, siis tää on niinku itkupartaalla. Ota me painetaan niin paljon etä. Katois mua. Mulla on ensimmäinen kierros käyty. Mulla on yksi menty. Kun taas vittu isoveli sai nauraa meille tuossa. Eihän se nouse. No ei nouse. Tämä oli helppoa siihen, kun tätä... Ei, hyvä Teija. Me ollaan menty yksi kierros. Me jäädään tänne jumiin, me ollaan Ei ihan- oikein jalat kato liiku, kun on vähän painavampaa. Ei teidän tarvi sitten niin paljon vettä. No ei varmaan veitä. No ei. Tää oli taas vittunut sit, kun sanottiin, että vedetään Tää on hyvä idea. tehtävä täysin. Semia vaan nyt vähän matkaa vetääkö, näyttäkää. Tämä on hyvä idea. Mitäs siellä luki niistä? No me ollaan niin lähellä, niin me valutaan tänne syvälle. Tämä on Big Brother. No varmaan saa nyt syksy. Rikot säännöt. Rikot sääntöjä. Ne ei saa niitä havuja laittaa. Sinne kun mennään kolmanneksi. Tää on. Mulla on yksi kerran vedetty. Anna mennä. Muistakaa se 2 Niin, metriä. no se on hyvä. Sun on sieltä näitä tikkujen päällä vittui mennä. 2 metriä väliä. Kato. Toi on aivan jänskä toi kulma. Tuu. Semia vaan. Mä nauroin kanssa itku ja katku. Katku nyt. Vittu. Se kanssa naurun, kun mä tähän hyppäsin, kun mä pääsin irti. No nekin ne kivet, niin meillä niin niinkö kierroksia. Ai mitä tuhat? Ota toi. Teija mennä 1000 kerralla terve. Teija otti 10 kivaa ja minä yhden Tää on kerran sen tokakin päästä. jatko. Ei oikein liiku. Se on eka kierros. Kato, kun ne uppoo niin pahasti. Niin kuin se sanoi, että on mennyt tommosessa liejuksi. Se oli vissiin vähän helpompi niin Niin kun ikävä. vettä satoi niin. Joo, suosaislyssä kun vettä satoi. Mäkään sitten ovi auki Toka. Anne! Ei oo enää Taistellaan. 248 kierrosta jäljellä. Tupakka. Ei oo pitkä. Tupakka vielä.
Ei vittua oikeastaan mahdotonta. Tää yksi notkele näitä tuu tikkuja tänne. Vai jätte se 20 kierrosta, niin se on hyvä. Sit vaihdetaan. Oliko se loppuna vai? Katsois paljon kymmenen nalkkeisiin. Mutta niin Johanna teki, niin mä pitää loppukin ja veri 10. 10 kierrosta kerrii. Siis nää on niin iso. Sä elät joka ikisen tikun täältä edestä. Anna niitten olla. No ei kun tää on kauhean kävellä. Rikkoo sääntöjä. Ja se pyyhehän oli mun karjakka. Kiva ääni. Siinä kannattaa pysyä. Mulla lähtee ekan kerta mulla. No, Palavassa toi jalka. Aamonen lennä just tämmöset kummin. Oi velje. Tu katot sillä vittu Paljon Markus painaa. On 86, 87, joku se. Paljon Anne painaa. Paljon ja kai. Totta se. Tästä Nyt pitää panostaa kyllä niihin tehtäviin. Joo, panostetaan kyllä. Voi olla meinaa, ettei Markuksella aika nohda pokatella. Ja oikeesti kun toi menee koko ajan tommoseksi Pantsi ylös. Vaihdetaanpa lennosta. Ei helvetti. Tässä voisi olla yhdet kroksit. Vaihdetaan lennosta. Kuka sinne nyt menee? Ketä sinä? Joku jolle sopii nämä kengät. Tommi ja Iida seuraavaksi. Kuka kestäis hakea sen roksin? Ai sun roksi. Tai joku roksi, tätä vaihdetaan lennosta. Tarvittaks toi vöitä? Teija lopettaa. Eiköhän me tohon. Ne vyöt on siellä. Ei tarvii mitään. Tuohon pesupaikalle vaihtoon. 2 kierroa. Eikö ei sitä oikeasti jaksa kukaan kovin kauan? Niin, mut tuu tuohon pesupaikalle Menee vaihtoon. vissiin Iida ja Tom. Mä tuon siihen sulle kropsi. En kuule oikein kun. Sitten menis, jos siihen saa laittaa niitä puita. Se näyttää mahdottomalta. No me ollaan vähän eri painoisia kuin te. Mä tän. Nää. Joo. Mä lähden nyt sykään. Se ei pysty pääsemään, niin ei pääse. Hervistääkö tää paljon? Jännittää. Painottu hei vähän vähemmän. Onks se syönyt se jo? Kivet varmaan leisi tonne seinään. Mä voin antaa tulla kato siihen sitten, kun... Jos ei pääse, niin ei voi vittu ei pääse. En kyllä varmaan minäkään pääse, mutta ainakin yritetään. Pojat tulee. Mä tuun Iida ja Tommi. Tulemme pois vai? Tuu vaan. Mulle mä saan ohittaa sit mennä. Tuu vaan. Tuu vaan näin. Mä tuun sit takaisin. Joo. Vetää se välillä. Voi Jeesus. Siis mitä ei saa Kolme ohittaa? kierrosta. Siis mitä ei saa No ei ohittaa? saa 2 metriä, on pitänyt vähintään. Niin, no miksi? Ei, mä sit silloin ohittaa. Niin et sä saa nyt jatkaa vai? Ei, mutta jos toinen tulee kovempaa kuin mä, niin ei saa mennä mua ohi.